Tuli tähän vaan sattuman kaupalla, pääsin puhumaan tänne. Kiitokset siitä, että tämä on semmoinen alue, mikä on nuorisopsykiatria hyvin lähellä monella tavalla. Ja itse olen toiminut paljon myös lastenpsykiatrian puolella, että on sieltä kanssa kokemusta. Mutta tässä esityksessä mä jotenkin yritin asettua myös, mä luin näitä raportteja ja muita aika paljon niin kuin siitä näkökulmasta, että mä oon itse saanut dialogisen perheterapiakoulutuksen ja sitten mulla on ratkaisukeskeinen yksilöterapiakoulutus. Nämä termit, käsitteet, mitä tää tulee, niin on mulle niin kuin, mä ehkä tulkitsen niitä vähän eri tavoin kuin jotkut muut ja mä haluaisin vähän avata niitä tässä. Mä vaan huomaan nyt, että tekisi mieli heittää slaidit sivuun tässä kohtaa ja lähinnä jatkaa keskustelua semmoisista asioista, mitä nousi tuossa aamupäivän aikana esiin. Ja voi olla, että mä jotkut slaidit vaan ohitan, te osatte ne sitten lukea tarvittaessa, mutta tuli mieleen hirveän paljon semmoisia yhteisiä kysymyksiä ja pohdinnan aiheita. Mä veikkaan, että se ei ole mitenkään sattumaa, että tässä tuli esiin, että suurissa kaupungeissa kiireelliset huostaanotot on rajusti lisääntynyt. Ja samaan aikaan, niin kuin on nyt nähty kaikissa tiedotusvälineissä, on ollut siitä, että nuorisopsykiatrian lähetteet on räjähtänyt käsiin. Että noin 40% vuositasolla meillä on lisääntynyt lähetteet. Ja täällä ainakin Karjan alueella meillä tulee sen lisäksi hyvin paljon meidän ensiotyöryhmän kautta. Meillä tulee nuoria myös ilman lähetteitä. Meidän osasto on 10-paikkainen ja me mennään jatkuvasti semmoisella. No tällä hetkellä olisiko meidän 15-16 sitä luokkaa nuoria sisällä. Että jos on lastensuojelu kovin kuormitettu, niin on myös nuorisopsykiatria. Ja voin sanoa, että vierestä seuraan täällä meidän lastenpsykiatrian toimintaan, siellä on ihan sama tilanne. Ja meillä se jotenkin se lastensuojeluyhteistyö kaikkein jotenkin karuimmillaan konkretisoituu siinä kohtaan, kun meillä on niitä tilanteita, että meillä on nuori osastolla, jolla ei todeta semmoista psykiatrista häiriötä, että hän tarvitsisi sairaalahoitoa, mutta hän ei voi syystä tai toisesta palata kotiin. Ja ne on niitä jotenkin kaikkein hankalimpia yhteisen pohdinnan paikkoja. Ja tässä tuli aika paljon, niin kuin tuossa systeemisessä mallissa tuli esiin tätä, myös sitä puhutaan perustasosta, varhaisesta havaitsemisesta, tukemisesta. Toki meillä on psykiatriallakin ajatus, että perustasolla pitäisi pystyä hoitamaan, tunnistaa aika paljon näitä psykiatrisia häiriöitä. Mutta mä pelkään, että me pikkuhiljaa romautetaan niin paljon niin sanotun perustason niskaan, että siellä ei riitä keinot. Tämä on jotenkin semmoinen yhteisen pohdinnan paikka. Mutta mä poimin tuolta. Kun mä luin, ne oli tosi mielenkiintoiset nämä raportit, mitä luin, ja poimin sieltä jotakin termejä, koska mä ajattelen, että jos me lähdetään tekemään uudella tavalla yhteistyötä, niin meidän pitää olla hyvin yhteinen kieli ja käsitteet. Ja tuossa oli nostettu, mä ainakin ymmärsin raporteista, että viitekehyksenä on tämä sosiaalinen konstruktionismi, johon sitten tavallaan siitä juontaa juurensa dialogisuus, narratiivisuus, ratkaisukeskeisyys, ne on kaikki kuuluu siihen samaan lähestymistapaan, missä ollaan tekemisissä kielen kanssa, sen kanssa, miten erilaisia käsitteitä ymmärretään ja että kaikilla toimijoilla olisi yhteinen kieli. Ja se on ihan selvää, että jos näin jotenkin iso viitekehyksen muutos tapahtuu, niin toimintakäytännöt muuttuu todella paljon, mikä heijastuu sitten kaikkiin toimijoihin, koska meillä on, mä väittäisin, että nuorisopsykiatrialla, niin ainakin näissä meidän niin kuin pitkäaikaisissa asiakkaissa tai potilaissa, niin varmaan 80-90% on semmoisia, joissa on sitten lastensuojelu ollut mukana tai on mukana tai pitäisi olla meidän mielestä mukana. Tuosta systeemistä ajattelusta, itse asiassa mä sain nyt vasta kiinni, mitä tässä kun mä kuuntelin tätä aamun esitystä siitä, mitä se tässä kohtaa tarkoittaa ja siihen en tässä sen enempää sinällään puutu, koska se on enemmän semmoinen toiminnan organisointiin liittyvä tapa mun mielestä. Mutta mä lähden liikkeelle. Siellä oli yhdessä raportissa oli kuvattu sosiaalista konstruktionismia niin, että kieli muokkaa ja määrittelee totuuden, joka ei ole mitenkään absoluuttinen, vaan muuttuu ja on historiallisesti ja kulttuurisesti määritelty. Tämä on mun mielestä. Mulla on mennyt viimeiset
ehkä 10 vuotta, kun mä oon näitä koulutuksia käynyt ja paljon lukenut, niin että mä alan pikkuhiljaa ymmärtää omalla tavallaan, mitä nämä termit tarkoittaa. Jotenkin se lähtökohta on ollut, että aluksi oli tämmöinen konstruktivistinen näkökulma, eli ajatus siitä, että jokainen meistä rakentaa oman todellisuutensa, oman maailmansa, omien kokemusten ja tulkintojen kautta. Ja sosiaalinen konstruktionismi tuli mukaan siinä vaiheessa, kun ruvettiin miettimään, että itse asiassa ne totuudet rakentuukin siinä, kun ollaan tekemisissä toisten ihmisten kanssa. Ja tämä on meille monella tapaa, mä väittäisin, mä palaan varmaan useampaan otteeseen semmoiseen käsitteeseen tai ajatukseen, että mitä on dialoginen asiantuntijuus. Että siinä on omat isot haasteensa, koska jos me mennään dialogisuuteen, niin kuitenkin tarkoitetaan dialogilla, että se on niin kuin kytkeymä puhujan ja kuulijan välillä. Sen lisäksi me puhutaan sisäisestä dialogista, joka on semmoinen asia, mitä mä oon ainakin terapiakoulutusten kautta kovin paljon päässyt harjoittelemaan, ja siitä olisi hyvä puhua jossain vaiheessa lisää. Ehkä palataan tuossa lopussa siihen. Mutta dialogisuuteen kuuluu aktiivinen kuuntelu ja se, että meillä ei ole niin kuin valmista tietoa, vaan se muodostuu siinä tilanteessa, siinä vuorovaikutuksessa. Ja jotenkin mä ajattelen dialogisuutta myös se, että kun me lähdetään katsomaan meidän omia työryhmiä, jokainen jos miettii, että miten me puhutaan meidän asiakkaista tai potilaista tai yhteistyökumppaneista silloin, kun he ei ole paikalla. Niin se on mun mielestä se ensimmäinen mittari, että onko meidän dialoginen työyhteisö. Että voidaanko me ajatella, että esimerkiksi asiakas olisi paikalla silloin, kun me puhutaan hänestä. Käytetäänkö me semmoista kieltä. Ja joka kerran, kun me puhutaan asiakkaasta semmoisella jotenkin epäkunnioittavalla tavalla silloin, kun hän ei ole paikalla, niin mä uskon, että se heijastuu aika suoraan siihen asiakkaan kohtaamiseen. Eli mä jotenkin ajattelen, että dialogisuuden kehittäminen lähtee se, että ihan meidän omasta työyhteisöstä, omista työryhmistä, omista verkostoista, missä toimitaan, miten me siellä, niin kuin, onko meillä osaamista siinä, että me aktiivisesti kuunnellaan, jokainen tulee kuulluksi, saa oikeasti sen kokemuksen. Ja sitten dialogisuudessa, mä pidän jotenkin, mä ajattelen niin kuin terapeuttina sitten, kun teen perheiden kanssa töitä, niin siinähän tuolla on aika paljon niin kuin omaa itteensä mukaan siihen. Että ihan semmoiset asiat, että dialoginen perheterapeutti voi hyvin sanoa, että jossain kohtaa, että äitinä minussa herää nyt tällaisia tunteita. Me tuodaan sitä meidän omaa persoonaa, meidän omaa kokemusmaailmaa, me sanotetaan sitä, koska se vaikuttaa meidän tulkintoihin. Ja sitten siinä on tietysti, että missä ammattiroolissa toimitaan, että milloin me voidaan jotenkin sitä omaa persoonaa missä määrin ja sitä jotenkin omaa identiteettiä käyttää, niin se vaihtelee. Ja musta se on semmoinen. Mä ajattelin, että lastensuojelu on hirveän paljon sama tilanne kuin meillä on psykiatria, että me joudutaan käyttämään semmoisia, niin kuin tässä puhutte, että ollaan lastensuojelun kohteena tai näin, me joudutaan käyttämään semmoisia keinoja, joita perhe tai nuori tai lapsi ei itse hyväksy. Et meillä on niin sanottua asiantuntijavaltaa tai julkista valtaa. Ja käyttäminen ei ole välttämättä mukavaa, mutta se vaan on meidän niin kuin virkavelvollisuus. Ja näiden sovittaminen yhteen, että jotenkin henkilökohtaisella tasolla pystyy asettumaan siihen tilanteeseen, niin se on aika haastavaa. Mä oon itse miettinyt dialogisuutta sillä, että kun me puhutaan, että siinä on tämmöinen ei-tietämisen tila. Eli me ei tiedetä puolesta, vaan oikeasti luotetaan siihen, että se tieto syntyy siinä vuorovaikutuksessa. Mutta kyllä mä mietin monesti sitten niin kuin lääkärinä sitä, että kuinka monta kertaa mä voin perheelle vastata, että en mä tiedä. Että missä vaiheessa tulee se, että mun rooli jotenkin murenee siinä. Työryhmässä mä nykyään uskallan sitä sanoa, ja siihen on aika paljon totuttukin. Mutta jotenkin mä ajattelin, että dialogisuuden ydin on myös semmoinen uteliaisuus. Ja hyvällä tavalla uteliaisuus. Eli ollaan ammatillisesti uteliaita, ollaan aidosti uteliaita siitä, että mitä tämä ihminen haluaa meille kertoa, mitä hän kokee. Ja jotenkin ehkä se ydin on siinä, että me ei voida ikinä kyseenalaistaa toisen ihmisen kokemusta. Me voidaan kyseenalaistaa hänen reaktioitaan ja vastuuttaa häntä ja näin, mutta jos joku kokee, että hän tulee väärin
kohdelluksi, niin sitä kokemusta me ei saada lähteä kyseenalaistamaan. Mutta sitten noista, tuossa oli narratiivisuudesta tarinoista aika paljonkin löysin sieltä raporteista. Ja se, mä oon itse tehnyt parikin semmoista tutkimuksen poikasta noissa lopputöissä nimenomaan narratiivisesta viitekehyksestä. Eli mä käytän aika sujuvasti narratiivia tarinasanoja toisiaan korvaavina. Ja me tiedetään se, että tarina on semmoinen luontainen tapa ihmiselle tallentaa tietoa. Kun me muutetaan tapahtumia tarinoissa, niin me pystytään meidän tiedonkäsittelykapasiteettia käyttämään paljon paremmin hyödyksi. Välillä huomaa sitä arjessa, mä oon miettinyt silloin aikanaan, kun mä näin esimerkiksi Vilma Hännisen teksteihin lähdin tutustumaan, että mitä tarkoittaa kulttuurinen tarinavarasto. Ja viime viikolla mietin yhden pojan kanssa, kun hän kuvasi semmoista hyvin väkivaltaista, hyvin semmoista epäsosiaalista elämänpiiriä, missä hän elää. Ja totesi mä vaan mulle, kun mä sitä jotenkin sanoin, että musta toi kuulostaa jotenkin hirmu rankalta. Ja hän totesi mun, että mun elämästä on normaali. Tämä on mun elämä. Ja mä rupesin miettimään just sitä, että kun me puhutaan tämmöistä tarinavarannosta, niin meidän kaikilla lapsilla ja nuorilla ei välttämättä ole semmoisia tarinoita suvussa, perheessä, lähiympäristössä olemassa, missä asiat menee hyvin. Sille ei perushyvin, mitä mä ajattelen niin kuin normaalisti. Ja se on semmoinen, mikä meidän pitää pystyä jotenkin huomioimaan. Mutta sitten kun puhutaan siitä, että kun sitä tarinaa kerrotaan, silloin puhutaan kerronnasta tai kertomuksesta. Ja silloin siitä tarinasta tulee niin kuin kommunikaation väline, selostaa asioita, vaikuttaa toisiin. Mahdollistaa sen, että mä voin valita, minkä tarinan mä kerron. Meillä jokaisella ei meillä ole niin kuin yhtä identiteettitarinaa tai yhtä elämäntarinaa, niitä on hyvin paljon erilaisia. Ja eri tilanteissa me kerrotaan erilaisia. Ja me puhutaan, että tarinoilla on keskeistä on juoni. Että hyvinkin muutaman sanan tarinaan saadaan juoni aikaiseksi. Ja se, missä järjestyksessä asioita kerrotaan, miten se juoni rakentuu, niin sehän kuvastaa semmoisia syy-seuraussuhteita, mitä kertoja mielessään rakentaa. Et siinä mielessä meidän pitäisi hirveän tarkkaan kuunnella, että miten tämä meidän asiakas tai potilas tai keskustelukumppanista tarinaa meille kertoo. Sitten jos lähtee ihan tutkimaan näitä narratiivista kirjallisuutta, niin siellä kuvataan, että on nämä klassiset 4 tarinan muotoa, eli komedia, tragedia, draama ja satiiri. Ja sitten näiden pitäisi jotenkin sisällyttää kaikki meidän tarinamuodot. Ja aika monen näiden kanssa psykiatrialle tietyllä tapaa toimitaan, mutta mä ajattelisin, että ylipäätään se, että me ruvettaisiin enemmän miettimään, mitä tarinat tarkoittaa ja kuinka vahva jotenkin keino ne on, niin siitä olisi meille kaikille ihmissuhdetyötä tekeville hyötyä. Mä tykkään tästä tämmöinen jaottelu. Nyt mulla on tästä tippunut se viite pois, mutta me puhutaan, että tarinat kuvaa toiminnan maisemaa ja sitten tämmöistä mielen maisemaa. Eli toiminnan maisemassa kerrotaan, mitä tapahtumissa olit, ketä muita siellä oli, miten selvisit siitä tilanteesta. Ja sitten taas semmoisessa mielen maailmassa oman identiteetin tarkasteluun. Siihen voidaan rohkaista kyselemällä, että kun sä toimit näin, niin mitä se kertoo sun voimavaroista, mitä se kertoo sun ihmisenä, mitä se kertoo sun toiveista, miksi tilanne oli sulle niin tärkeä, että sä toimit siinä. Ja me pystytään, niin kun puhutaan tarinan uudelleen rakentamisesta, niin sillä, että me mennään tuonne tarkastelemaan sitä taustalla olevaa tietoa, ajattelua, tunteita, niin me pystytään rakentamaan uuden tyyppisiä tarinoita. Ja mä ainakin ymmärsin, en tiedä ymmärsikö mä oikein, mutta että tässä systeemisessä mallissa esimerkiksi siinä kirjaamiskäytännössä ylipäätään oli pohdittu tämmöistä narratiivisempaa lähestymistapaa. Mä luulen, että mä en hirveästi mennyt näihin enempää sinällään.
narratiiveihin. Että jotenkin ne on prosesseja, kielellisiä kuvauksia meidän elämästä tässä ja nyt. Ja ehkä se lähtökohta, jos me puhutaan niin narratiivisesta terapiasta, on se, että vaikka me ei niitä tapahtumia tai tosiasioita voida muuttaa, niin me voidaan jotenkin vaihtaa narratiivia sillä tavalla, että tietyt kokemukset meidän taustalta ja meidän ympäristössä niin kytkeytyy siihen meidän elämäntarinaan semmoisella tavalla, että me siedetään sitä. Me pystytään joskus jopa kääntämään sen niin voimavaraksi. Mutta sitten siinä mennään jo. Mä en itse asiassa, mä oon hirveän paljon miettinyt, että missä kohti me liikutaan semmoista, että se on niin terapeuttista käsitellä niitä tarinoita ja missä kohtaa me mennään sitten ihan semmoisen niin psykoterapian tai perheterapian puolelle. Mutta se, mikä meillä on yhteistä, on se, että sekä lastensuojelussa että psykiatriassa me toimitaan tämmöisten lukkiutuneiden tarinoiden, ongelmakyllästeisten tarinoiden kanssa. Eli mä en tiedä, joskus oikein pelottaa, kun laskee, että kuinka monta kertaa vanhemmat, yleensä vielä lapsen läsnä ollessa, on kertonut sen tarinan siitä, miten vaikeat heillä on sen lapsen kanssa. Miten paljon se aiheuttaa ongelmia heille. Ja nämä tämmöiset lukkiutuneet tarinat on hyvin kielteisten uskomusten sävyttämiä. Ja joka kerta, kun se kerrotaan, se vahvistaa sekä kertojan että kuulijan, monesti sen lapsen tai nuoren niin kuin kuva siitä, että ollaan voimattomia, ollaan toivottomia. Ja silloin suljetaan pois niitä vaihtoehtoja, että pystyttäisiin jotenkin toimimaan toisin. Mä katsoin, että tuossa oli, ja kuulin tänään, että aika paljon puhuttiin noista hypoteeseista, mitä tehdään. Mä ymmärsin sillä, että työryhmässä niin kuin on tarkoitus lastensuojelussa korjata, jos mä oon väärässä, mutta luoda sellaisia hypoteeseja, mistä voisi olla kysymys, ja niitä sitten tarkastella. Ja mä ajattelin jotenkin nuorisopsykiatrina sillä, että mä haluaisin, että meillä olisi aina vähintään kolme vaihtoehtoista selitysmallia niin kuin mielessä, että mikä voi selittää esimerkiksi nuoren oireilun. Meillä on biologinen selitys, meillä on sosiaalinen, ja meillä on hänen jotenkin psyykkiseen tilaan liittyvä selitys. Ja mä ainakin koen, että noissa työryhmissä, missä mä toimin, niin on aika hyvin tilaa niitä avata ja miettiä. Mutta se on semmoista, mä koen tärkeää, että me jaetaan ne hypoteesit sitten myös meidän niin kuin asiakkaiden, perheiden kanssa. Ja sitten me ei tiedetä, mikä niistä on oikein. Ne voi olla kaikki oikein, ne voi olla kaikki väärin. On monia asioita, mitä me ei tiedetä. Ja silloin mä ajattelin, että me valitaan se hypoteesi, joka antaa meille eniten keinoja toimia. Ja aika hyvin mun mielestä vanhemmat lähtee tähän ajatteluun mukaan. Nuorille se on aika looginen monesti. Mutta sitten kyllähän meidän todellisuutta on myös se, että meillä on tilanteet, jos meidän täytyy kertoa hyvin ongelmakyllästeisiä tarinoita. Et joutuu välillä pyytämään anteeksi nuorelta, kun tekee hänestä vaikka B-lausun jotain etuuksia varten. Se on se kohta, kun mä kuvaan kaikkia ne ongelmat, haasteet, poikkeavuudet, vaikeudet. Ja se on vaan siksi, että me saataisiin niinku hänelle tietyt etuudet. Mutta kun hän lukee sitä itse, niin se on aika rankkaa tekstiä. Itse asiassa samaan kyllä mä jotenkin koen, että meidän lastensuojelun välillä on aika paljon sitä samaa, että sitten kun meillä herää niinku lastensuojelun huoli, niin kyllähän me kerätään semmoinen hyvin huolten ongelmien sävyttämä kuvaus, esimerkiksi lastensuojeluilmoitukseen, ei me siinä lähetä kuvaan voimavaroja tai vahvuuksia ja näin. Mutta se, että miten me voidaan sitten, ilman että mulla on terapeutteja, niin jotenkin näitä sellaisista narratiivisista tai ratkaisukeskeisistä työvälineistä puhetta, niin siinä oli esimerkiksi puhetta ulkoistavista keskusteluista. Me voidaan nuoren kanssa lähteä miettimään, että se hänen ulkoistamisessa on niin keskeistä, että se on sen kertojan itse määrittelemä, se ulkoistus. Eli jos nuori itse määrittelee, että hänen kanssa yhdessä päästään siihen, että hänen ongelma on vaikka, no viimeksi oli viha. Hän tunsi suurta vihaa monta asiaa kohta. Päästään tarkastelemaan sitä vihaa hänen elämäntarinassaan, miten se on syntynyt, mitä sen on tapahtunut. Ja se on sitä ongelman kehityshistorian tarkastelua. Me päästään katsoa, että miten se viha vaikuttaa siihen, miten se toimit sun ihmissuhteessa, miten se vaikuttaa koulussa. Sitten me voidaan katsoa, täällä on nämä termit, on niin, mutta ainutkertaista avaamatta, eli me voidaan tarkastella niitä tilanteita, että hän olisi perheen kanssa ollut ja se viha ei ole päässyt esiin sieltä. Ja se on sitten ainutkertainen avaama. Ja sieltä me päästään sitä kautta rakentamaan uudelleen tarinoita.
Eli me lähdetään vahvistamaan niitä tarinoita, me puhutaan ohuista kuvauksista. Että siellä on tilanteita, jotka onkin mennyt ihan hyvin. Ollaan pärjätty sen ongelman kanssa ja lähdetään niitä vahvistamaan ja rikastamaan. Mutta mä jotenkin itse ajattelen kyllä, että on semmoista, siinä joutuu niin paljon niin miettimään sitä kieltä, mitä käyttää. Siinä joutuu niin asemoimaan itseänsä vähän eri tavalla suhteessa asiakkaaseen. Siinä pitää pystyä varmistumaan siitä, että me oikeasti puhutaan asiakkaan ymmärryksestä ja hänen käsitteistään. Et mä ajattelen, että tämä on semmoinen hirveän tärkeä, että tähän riittävästi kouluttaudutaan aina, kun tätä lähdetään niin aktiivisesti tekemään. Sitten näkee välillä sillä, että ulkoistamista käytetään silleen, että me ulkoistetaan asia, jota ei ikinä pitäisi ulkoista, eli semmoinen asia, mistä ihmisen pitäisi itse pystyä ottaa vastuuta hänen toimintaansa liittyen. Jos me ulkoistetaan se ihmisen ulkopuolelle, me tietyllä tapaa hyväksytään se ja annetaan siihen valtuudet toimia. Niin. Esimerkiksi väkivaltainen käyttäytyminen, jos me ulkoistetaan se, niin me mennään hurjan huonoon suuntaan. Mutta tuossa oli just esimerkiksi niistä kirjaamiskäytännöistä ja muista ja siitä narratiivisuudesta. Mä ajattelin, että jotenkin yksi tavoite voisi olla meilläkin, että kun meidän asiakkuudet siirtyy ja vaihtuu ja meillä on perheneuvolaa, lastenpsyka, nuortenpsyka, lastensuojelu, että joka kerta me kirjoitetaan tai kuvataan se tarina uudelleen, kun tulee joku uusi yhteistyökumppani mukaan tai jotenkin asiakkuuden siirto, niin pyrittäisiin siihen, että se tarina olisi muuttunut. Me ei ihan toistettaisi sitä, että jotain, oltaisiin löydetty jotain voimavaroja vahvuuksia ja pystyttäisiin niin kuin tukemaan sitä kehityskulkua. Mä huomaan, että tuo aika menee hurjan nopeasti. Eli ratkaisukeskeisyys on, jotkut ajattelee, että se on tekniikka, mä ajattelen, että se on hyvin pitkälle ajattelu ja lähestymistapa. Siinä on arvot, jotka on tärkeitä. Vaikka se on tulevaisuussuuntautuneisuutta, se ei tarkoita sitä, että me unohdettaisiin kehityshistoria. Siinä paljon käytetään konkretisoivia työkaluja, esimerkiksi erilaisia tämmöisiä mittareita, pisteytyksiä, jotka niin konkretisoivat sitä, että koko ajan haetaan muutosta. Ja siinä näiden kysymysten käyttäminen on ehkä semmoinen musta isoin opeteltava taito, että siinä pyritään aina kysymään kysymyksiä, jotka tuottaa ratkaisupuhetta eikä ongelmapuhetta. Mutta siihen varmaan jatkossa, jos näitä koulutukset etenee, niin palataan. Nyt mä teen semmoisen hyppäyksen, mä hyppään tästä muutamat slaidit yli, jotta mä kerkiin käydä tämän viimeisen. Eli palata näihin systeemisiin malleihin. Ja heräs tähän liittyy just valtavasti ajatuksia tuossa aamupäivän aikaa. Ja jotenkin kun mä ajattelin semmoisia lapsia, jotka sijoitetaan tai joilla on tosi paljon niitä lastensuojelun tukitoimia, niin kyllä mä ainakin näen, että siellä hirveän usein taustalla on niin kuin kiintymyssuhdepulmaa. Siellä on just niin kuin tässä oli kuvattu yhtä, että tulee dissosiatiivisia oireet, tämän tyyppisiä. Ja se on semmoista, että silloin mä näkisin, että jotenkin se meidän pitäisi hirveän hyvin pystyä yhdistämään niin kuin lastensuojelun ja psykiatrian asiantuntemus, koska ne on tosi vaikeita ilmiöitä tunnistaa. Ne on asioita, joihin me voidaan vaikuttaa, meillä on terapioita, mutta ne pitäisi olla, että jos me tunnistetaan ne siinä vaiheessa, kun on kehittynyt epävakaa persoonallisuus 17-vuotiaalle, niin me ollaan auttamat niin hirveän myöhässä. Ja mä mietin, kun tulee näitä lastensuojelun prosessikoulutuksia ja muita, niin tosi paljon miettii sitä, että voisiko siinä olla joitakin osioita, jotka on yhteisiä lasten nuorten psykan kanssa. Perheen eri tason toimijoiden kanssa, että ehkä erityisesti just niin kuin erityistason toimijoiden kanssa, että meillä niin kuin kehittyisi se yhteinen ajattelutapa ja kieli. Ja sitten ihan semmoisia käytännöitä tuli paljon mieleen, että nyt esimerkiksi eilen otettiin suoraan päivystyksestä osastolle nuori, jolla ei ole lastensuojelutaustaa eikä nuorisopsykiatrista tai lastenpsykiatrista taustaa. Ja mun ajattelu menisi siinä niin, että silloin me lähdettäisiin, meillä olisi tämmöisen työparityöskentelyn kautta lastensuojelu ja psykiatria yhdessä selvittää sitä tilannetta. Et valitettavasti nykymaailmassa menee niin, että ymmärtääkseni meillä oli taas semmoinen sopimus, että siinä vaiheessa, kun ollaan nuorta uloskirjoittamassa, niin
lastensuojelu tulee taas mukaan. He olivat siinä kriisitilanteessa ollut mukana, mutta jotenkin se, että meille tuossa puhuttiin siitä yhteistyöstä ja se oli muutettu jossain laitettusmuotoon yhteinen työ. Ja se, mitä mä kyllä haen, on, että me niin kuin aidosti päästäisiin yhdessä tekemiseen. Ja mä ajattelin, että siihen mä lopettaisin tässä kohtaa. Kiitoksia.